2, 1, aja. Oikee eri yli. Heti vasen eri, plus yli keskeltä 4. Vasen nopee, aukee, pyöreeks yli 3. Vasen loiva yli 4. Oikee eri, plus yli 2, 4. Vasen eri, miinus, älä, 5. Oikee täys yli, 5. Vasen eri, aja sumppuun, 5. Oikee k-paalit, 3. Vasen nopee, älä, 2. Hyppy lyhyt, vasen eri, älä, 3. Oikee nopee, kirraa, paalit, aukee, 3. Vasen hidas, heti oikee, K alas aukee, jatkuu helppo yli, 4, oikee helppo, heti nyppy vasen täys yli, 5, huomio, nyppy keskeltä 4, vasen nopee pyöree, 3, vasen K. Jatkuu, loiva, yli 3, oikee, nopee, älä, sumppuun. Heti vasen K. Ja oikee, eri, alas, pyöreeks, paali, 100. Oikee, eri, miinus, pyöreeks, paali, 3. Huomio, vasen, nopee, kirraa, ahdas. Heti oikee, nopee, alas, 4. Vasen nopee, älä, 3. Vasen helppo, aja. Heti oikee loiva, yli 2, 3. Oikee nopee, paali, ylös. Ja lyhyt vasen helppo, 4. Linjanyppy oikee. Linjanyppy vasen loiva, 4 alas. Vasen nopee, 3. Vasen eri yli, sido, 4, oikee hidas, alas, älä, 7. Vasen nopee, pyöree, sumppuun, 5. Vasen nopee, 2. Oikee eri, miinus, sisältä, sumppuun, 4. Pitkä oikee, nopee, aukee, älä, 4. Lyhyt oikee, helppo, heti vasen eri, heti oikee vasen eri, plus plus alas kaiteet, 5. Oikee nopee paali, pyöree, 3. Lyhyt vasen, heti nyppy oikee, eri alas, 3, vasen nopee yli sumppuun, 5. Pikku nyppy oikee laita, vasen eri, aja. Ja nyppy vasen laita oikee, helppo, 101. Nyppy vasen laita oikee eri, plus. Heti nyppy vasen laita, täys, 100. Pitkä vasen K. Heti nyppy oikee eri, plus, älä, aukee, 3. Nyppy oikee laita, vasen eri, pudottaa, käännä, 5. Lyhyt oikee eri, miinus, sisältä, yli, 4. Lyhyt vasen helppo, 5. Oikee k-paali, 5. Lyhyt oikee pidä, heti pitkä vasen k, ylös. Heti oikee nopee, älä. Ja lyhyt vasen. Lyhyt vasen, heti oikee nopee ja pitkä vasen K yli. Heti lyhyt oikee eri, heti pitkä vasen eri. Yli 4, oikee loiva, älä alas, 3. Vasen nopee, tilaa, 3. Oikee hidas risteys, pyöree, 100.
Oikea vasen täys miinus sisältä 4. Lyhyt oikee eri plus plus. Heti nyppy vasen laita oikee eri miinus. Ja pirun pitkä vasen loiva sisältä pyöreeks yli. Heti oikee vasen eri plus plus. Vasen loiva sisältä pyöreeks yli. Heti oikee vasen eri plus plus. Alassa 200. Vasen helppo pidä. Heti pikku nyppy pitkä oikein. Helppo ajaa 3. Vasen eri pyöree 101. Muuntaja oikee eri plus plus. Aja 4. Vasen eri plus aja. Keventää 150. Oikee eri plus. Aja. Heti lyhyt vasen yli, heti oikee vasen helppo, pitkä, 4, lyhyt vasen helppo, 100, oikee loiva, 7, vasen tosi hidas risteys, älä. Ja oikee eri plus plus aukee 101. Pitkä vasen eri plus plus aja. Heti pirun pitkä oikee eri plus pyöreeks aukee 100. Vasen K. Vasen K. Heti oikee eri pidä. Heti vasen eri aja yli 2. Pitkä oikee eri miinus alas aukee 5. Kaiteet oikee eri aja. Heti vasen eri plus plus sisältä yli. Ja oikee eri yli pidä. Heti vasen eri miinus 5. Huomio lyhyt vasen sisältä 2. Pitkä oikee nopea aukee 5. Vasen helppo 4. Pitkä oikee eri sisältä pyöreeks. Heti vasen loiva 3. Vasen eri miinus alas, älä. 4. Kaiteet vasen eri plus, aja. Heti pitkä oikee helppo. Ja lyhyt vasen. Heti nyppy oikee vasen täys. Heti oikee täys 7 ylös. Oikee eri plus alas 400. Oikee eri plus alas 400. Ja alas. Nyppy vasen laita. Pitkä oikee eri plus. Aja ylös. Heti nyppy vasen eri miinus. Oikee eri plus, aja ylös, heti nyppy vasen eri miinus. Ja pitkä oikee eri plus plus pyöreeks. Ja huomio, pitkä vasen loiva, heti oikee nopea risteys. 4. Oikee nopea 2. Pitkä vasen nopee pyöree 3. Oikee helppo 5. Vasen K. Ja oikee eri plus plus aja 4. Oikee nopee alas 3. Vasen hidas pyöree. Ja pitkä oikee nopee 3. Vasen nopee 5. Oikee helppo yli 4. Vasen eri aja. Heti pitkä oikee eri plus. Sisältä pyöreeks kirraa vähän kaiteen 5. Oikee eri plus plus.
yli. Älä heti lyhyt vasen, helppo sisältä ylös. Maaliin. Hyppy 5. Pitkä vasen eri.